Marraskuun 4. päivä ja vielä on tämmönen keli, että pystyy Motskarille lähteä, vaikka on nekin kesäasetuksissa koko pyörä. Lähdetäänkin extempore-reissulle tonne Pykeijaan. 400 kilsaa olisi tässä eessä ja 3 astetta lämmintä, mikä ei mitään ongene. Ei sada ja mukava fiilis. Yhden yön pikaa irtiotto arjesta. Nyt mennään. Vähän näyttää siltä, että ollaan hieman sumuunpilven keskellä tässä. Luulen ja toivon, että se selkiää tämä keli, kun päästään sinne meren rantaan. Kun taas täällä Ivalon eteläpuolella niin on kyllä tämmönen hernerokkasumu, että ei tästä näe mitään. Tää saattaa kyllä olla ihan pilvikin, sadepilvi. Mielenkiintoinen. Eka kertaa marraskuussa toki ajelen, etten tiennyt minkälaisia Votskari-systeemejä nämä on. Vielä oli yksi camperwaagonikin reissuun menossa. Joku tämmönen erikoiskuljetus tähän eteen, niin pikkusen jonossa joutaa ajelemaan, mutta se on vain hyvä. Ajetaan 80 suurin piirtein nyt. Niin tuu viimolta niin pahasti tässä. No, sinne meni erikoiskuljetus. No, jollakin osa näkyykin joko rakennustyymää olevan. On isoa hallia siinä tehdään. Saavuttiin Ivalon keskustaan ja tästä taas polttoainetta niin kuin silloin viimeksikin. Sitten lähdetäänkin ajamaan Inariohon ja käännetään Sevetjärven tie. On kyllä päivä lyhentynyt hurjasti tuohon 2 viikon takaiseen reissuun. Kello on nyt 3 ja täällä Ivalossa alkaa olla aika hämärää. Ei hirveästi taukoja kestä varmaan piettää, että tässä päästään ihmistä ajoihin perille. Ei tässä Motskarissa ole mitään sen kummempia lisävaloja, että nämä on nämä, mitkä tässä alkuperäiset on. Niillä se on nähtävä se, mitä tässä näkyy. Vielä on veneet siinä vesillä. Saavuttiin Inariin ja tästä vielä hetki eteenpäin. Käännetään tosiaan sinne Sevetjärven tielle. Pois tältä Nelostieltä. Inariahan on ihan kaunissa tämmönen eläväinen kylä. Aika paljon turismia, kun tässä on tämä Inarijärvi ja tietenkin on hotellivalikoimaakin hienosti. Koulutuskeskusta ja Siidamuseo siinä oikealla. Ja kyllä täällä vitskettä näkyy oleva Lapin mittakaavassa ihan kiitettävästi. Melko hämäräksi menee tämä keli täällä, kun ajelee. Kostea ilma tässä vähän näkyvyyttä myös peittää. 191 kilometriä on Pykeijän, niin tässä ei ole mitään hätää. Ja siitäpä käännytäänkin Sevetjärvelle. 88 kilometriä sinne ja Näätämön 119. Näätämössä on kauppareissun paikka ja pikkusen siitä Näätämöstä eteenpäin, niin ollaankin jo sitten Norjan puolella taas. Tämän verran täällä näkee. Joo, ei enää mitään. Hieno homma. Tultiin Sevetjärvelle ja tässä ei nyt kyllä näy mitään muuta kuin nämä katuvalot. Hyvä, että välistä näkyy nekin kuitenkin. Tästä on ehkä noin 40 kilometriä Norjan rajalta ja siitä sitten enää pikkuhyppäsy sinne Pykeijaan. Saavutaan Näätämöön. Tämä on oikein keidas täällä pimeyden keskellä. Tuosta vaan toivotaan, että se kauppa on auki vielä.
Eiköhän se tietenkin ole. Ei olisi paha intoista polttoainettakaan täällä. Jäätämä K-Marketissa tosiaan mutka ja sitten Norjan puolelle. Tässä veditellään tämmöiset jalanlämmittimet, jotka ostettiin tuosta kaupasta. Pykeästä on nyt hotelli varattu tai joku majoitus ja jatketaan sinne. Oli aiemmin tarkoitus, että voisi olla vaikka teltassa, mutta eihän täällä mitään näe, niin parempi varmaan varata se oikeesti. Quest House siitä. Suomen Norjan tulliasema siinä. Tolppatyö menossa. Joo, pojat tekee sillä vaihtaa lamppuja tai jotakin muuta. Näin ollaan Norjassa. 2 minuuttia näätämistä, ei edes siitä. Jaha. Liikennevaloihin tässä vielä joutuu pysähtymään. Toivottavasti se ottaa tämä moottoripyörä, kun nämä normaalisti vähän saattaa seisottaa täällä, mutta ei se aata. Punainen siinä on. Punainen siinä on ja se on odotettavaa. Stop. Ja vielä tässä on tämmönen johtoauto. Pitää sen verran ottaa. No tämähän se oli. Hauska homma. 7 kilometriä neiden, eli se on mikä tuossa Norjan puolella. Norjan näätämä niin sanotusti. Siinä on semmonen kiva koski. No niin, jotain tapahtuu. Sitä autoa tulee. Ja mitä ne puuhailee norjalaiset tässä? Oikeesti kun ne tekee vielä asfalttihommaa tässä niin marraskuussa. Näin pohjoisessa. Kyllä hurjaa homma. No niin, nyt sieltä tulee joku pienempi auto. Hyvä kääntää. Ei vaihtunut punainen valo, mutta lähdettiin menemään. Mutta kun seurataanpa sitten tätä autoa tässä. Vähän se on, että norjalaiset järjesti tauon mulle, kun tuossa on kuitenkin 2 kilometriä tuli jo ajettua edellisen tauon jälkeen. Meissä alkaa väsyttämään. Täytyy kyllä sanoa, että en ole kokenut asfalttityömaata marraskuussa ikinä moottoripyörältä. Murskaa on reilusti tuotu kyllä tuo. Jaha, se vissiin päästään meidän. No niin, siitä päästiin lähtemään tullin ohi, ajetaan tästä nyt näin ja kohta sitä ei taas näe mitään. Sama lopettaa tämä kuvaus tähän. Muuta kuin ottamaan uutta. Niinkö? Top hää. Tässä ei ole saattoautoa sentään tulossa, mutta punainen valo tässä palaa, niin ei voi mitään. Odotettavaa on. Niin kuin sanottu, niin nämä ei välttämättä moottoripyöritä vaihu nämä valot. Se on vähän semmoista, että saadaan jonkun aikaa tässä odottaa. Toivottavasti oli viimeinen. Sorati ainakin nuo viimeiset ravat heittää tuohon motskan päälle. Joo, saavutaan Norjan näätämöön. Tästä käännetään vasemmalle. Tuossa suoraan jos mentäisiin pääsisi Kirkkoniemeen. Nyt katsotaankin tarkasti, ettei tässä meillä käy köpelösti tässä. Tässä sillan alla on komea semmonen Neiden Elva koski. Sitähän ei nyt tietysti näy valitettavasti, mutta kannattaa käydä tsekkaamassa, jos on kesämmällä liikenteessä tai valosammalla. Eli tästä 36 kilometriä siihen, että käännetään sinne Pykeän risteykseen ja siitä on parikymmentä kilometriä sinne itse Pykeijään sitten. Katso, että tuossa joku kylä tulee, mutta sinne tulikin tuommoinen yksinäinen talo vaan. Saattaa tässä parikin taloa olla. Onhan tässä monta taloa. Joku
Neidenin esikaupunki tai esikylä tämä Grace Vuono. Tuossa se Vuono on oikealta kaiteen toisella puolella. Mutta jospa noista näkyy noista valoista jotakin. Talojen valoista. Tultiin Nessebyn kuntaan. Tässä saattaa hyvällä turilla jotakin näkyä noista vuorista, mitä tuossa menee, kun vastaan tulijat ja takana tulijat valasee auton valoilla niitä. Sen voin kertoa, että tässä niin itse näkee pelkkä semmosia tummia isoja hahmoja vaan tuossa oikealla ja vasemmalla. Tätä tummaa asfalttia, tumma keli imee kaiken ton pienen palon, mitä tässä nyt vielä on näköpiirissä. Siinä se on Pykeijän risteys, Pikku Suomi. Tuntuu niin kuin ajanut koko pitkän päivän ja vähän enemmänkin kuin näin mustassa kelissä tämä ajaminen tässä. Onpa kiva kääntyä tonne nyt. Katsotaan, jos tässä on joku pikku pysäkki, niin voi vähän pikku tauon piettää kuitenkin. Onhan tässä. Ja meri aukeaa siitä hienosti edessä. Varangin Vuono. Tästä on vielä reilu kilometrisiä majoituksia. Tai se Pykeijään, sehän on melko pieni paikka. Tässä on joku isompi keskittymä myös tässä. Taloja tuntuisi oli ihan paljon. Kai tämäkin on jo sitä Pykeijää sitten. Kivan näköistä nyt. Käyn tässä kohta kävelemällä katsomassa sitä Pykeijää enemmän. Sitä kuvailla tässä nyt kaikkien ihmisten pihoja. Täällä on muuten oikeesti tosi kaunista. Nämä on paljon kivempiä nämä talot, mitä minä muistan. Sitten lähdetään etsimään sitä majoitusta. Eli se on jopa tuossa äsken ollut. Tässä se taitaa majoitus olla. Mä vaan selvittää, miten tuonne pääsee. Tämmönen guesthouse saatiin itselle kokonaan. Täällä ei ole ketään muuta nyt. Käyn vähän käpyttelemässä täällä pihalla ja saan vähän raitista ilmaa. Aika kiva ajopäivä oli tänne tullut kyllä. Käydä tsekkaa tää Pykeijän ranta. Ihan mukava. Meri tuossa aaltoilee kivasti ja täällä on ihan lämmin olla. Täällä Pykeijässä kuulemma käy joku 4000 talviuimaria uimassa tuossa jäämeressä. Sehän oli aika lämmintä minun mittakaavassa, kun avantointia harrastan myös. Se on punainen kivi ja musta kivi. Siihen asti nousee meri, kun on kivien päällä tuommoista kasvillisuutta. Melkoista piipertämistä kyllä viimeistä homma. Nämä kivetkin on ihan tämmöisiä lämpimiä, vaikka täällä ollaan marraskuussa menossa. Ei niitä ihan lämmintä kamaa.
huhtikuussa alkoi kausi ja marraskuussa se loppuu todennäköisesti nyt näillä näkymin. Aika mahtava kausi ollut kyllä. Tuosta löytyy joku tuommoinen vanha rautasysteemi. Varmaan vene pidetty kiinni sinne tai jotakin muuta. En tiedä. Jännän näköinen. Tää on kyllä hienon näköinen paikka näin pimeälle. Mahtavasti nuo valot tuosta tulleet taloista. Aivan loistava meistä. Olihan täällä lähikauppa. Mutta tätä ennen jotenkin pongannut koko kauppa. Suomeksi vielä on aukioloajat. Se on kyllä kiva pikkunen vaalea talo. Aivan tosi kivan näköinen. Kello on nyt 10:30 Norjan aikaa ja lähdetään tuohon majoitukseen yöpuolelle. Pari tuntia tuli tuossa istuttua rannalla ja ihan vaan kuunneltua sitä meren solinaa ja ääntä. Aivan loistava. Oli vörö lähteä kyllä, elikkä vörtti. Tämän päivän kurmeen ruokana onkin meillä sitten pinaattipastaa ja tonnikala. Aletaanpas kokkaamaan. Siinä se valmistuu. Tunnelmallisempaa valoa tähän, kun nyt tää pihalta suhteellisen hyvin näkyy tänne sisälle. Niin katsotaan, jos täällä saisi olla vähän rauhemmassa. Olet sellainen katto pois. No. On se ihan kiva. Viisi astetta täällä on lämmintä ja käydään vähän käppäilemässä, miltä näyttää. Tässä on monta metriä vettä ja aivan kirkas tämä vesi. Käydään kattoo vielä se toinen hiekkaranta, mikä yleensä näkyy siellä kaikissa somekuvissa ja muissa. Sitten varmaan aletaan pakkailemaan siirtymään kohti Tanabruuta ja sieltä kotiin sitten. Siinä se ranta nyt sitten on. On kyllä tosi rauhallinen paikka tämä Pykei. Täällä ei oikein liiku nyt ihmisiä. Oikeastaan ainoat ihmiset, joita olen tavannut tässä, niin ne on kaikki ollut suomalaisia. Tämä Pykeiden juttu on kuulemma se kuningasrapu.
rapukalastusturismia. Se on tämän nostanut silloin 80-luvulla ilmeisesti uuteen loistoon. Pyörä on suurimmalta osin pakattu, niin lähdetään vielä pukemaan varusteet päälle ja sitten kohti Tanabruuta. Oli kyllä kaikin puolin kiva majoitus. Ollut hinnankiroissa, olikohan tämä jonkun 5-60 yö. Pyköjän paloasema oli siinä. Täällä on ilmeisesti joku vanha telakka tai vastaava. Se ainakin se yksi kaveri tuossa kertoi. No laivasta parasta ennen kyllä mennyt jo ohi. Kyllähän tällä puolella oli sitten se vissiin tämä ammattikalastuspuoli. Se toinen, missä aamulla kävin, niin taisi olla turisti ja huvivenesatama enemmän. Kyllähän tämä ihan kivan näköinen kylä on tämä. Noniin, nyt on täällä oltu kiva rauhallinen yö ja lähdetään jatkaa kohti seuraavia seikkailuja. Siltä aurinkokin vähän pitikottelee. Se on kyllä paras keli. Aivan mahtava keli. 4 astetta on lämmintä ja kylmästä ei tietoakaan. Siitä vasemmalle niin päästään sinne Kirkkoniemeen ja Sevetjärveen ja Näätämöön. Mutta mehän ei tykätä estakasia ajella, niin käännytään tän Tanabruun suuntaan. Täältä pääsee Suomeen. Käytännössä kun Tanabruusta ajetaan Utsjoelle Norjan puolta tai sitten käännetään sitä vähän ennen Tanabruuta, niin lähdettäisiin sinne Nuorgamiin. Aika hurjia etäisyyksiä nämä vuonot tekee täällä Norjassa. Tuolla vastarannalla sieltä pääsee sinne Vesisaareen, joka on siis siellä Pykäjän kohdalla. Se on yli 110 kilometriä. Tai sitä luokkaa on tietä pitkin sinne, ehkä 1,5 tuntia, niin Pykäjästä pääsee 15 minuutissa veneellä sinne. Säästä riippuen tietysti. Tosi nopeasti tuntuu, että alkaa taas hämärtää tää päivä, että se on semmonen tunti ajettu. Kello on Norjan aikaa 12 ja ihan selkeästi tässä niin tummemmat maastot eteen tulee. Kohta ollaan tuossa Varangin vuonon pohjassa. Se on muistaakseni semmoinen paikka kuin Varangepotn. Se on todella hienon näköinen reitti ajaa. No tätä kanavallakin olla siitä vaihtaa Vardoosta, eli sieltä Vuoreijasta siihen Vesisaareen. Siinä on kyllä ison vuonon on hyvät näkymät. Suosittelen käymään kyllä siellä. No niin, nyt saavuttiin tänne Varangipotniin ja tuosta oikealle niin olisi menty sinne Vesisaareen ja Vuoreijaan ja täältähän me lähdetäänkin altaan ja Ivaloonkin pääsee täältä. Täällä tahtoo olla täällä Norjassa näissä niin vuonojen päädyissä on aina joku kylä yleensä ja siinä on jonkunlaista palveluakin sitten saatavilla. Mutta Ivalo on 2,5 kilometriä. Maisema kyllä jännästi tämmöiseksi erilaiseksi. Täällä on tämmöistä vähän niin kuin jotakin savannikäppyrä puuta on tuo. Muuttui kyllä tämä lämpötilakin. Laski 1,5 asteeseen ja täällä näkyy täällä lumikasoja vielä. Eli tässä on ihan selkeästi kylmempi heti kun mennään vähänkin tänne sisämaahan. Sama homma mikä kävi silloin kun lähdettiin sieltä Altasta ajavaan pohjoiseen, niin ei tarvitse pitkälle mennä, niin se oli paljon kylmempi heti. Skippakurrassa pikku tauko, niin pitää kyllä jo vähän tarkistaa, että onko tuo pelkkää rapaa vai mikä tuolla.
Alkaa paahasella. Kyllä täällä meinaa vähän olla jo viidiämpi keli. Toivottavasti se tuossa Utsjoella ei hirveästi ala pakastamaan. On vähän semmonen fiilis, että tämä saattaa oikeasti mennä miinuksen puolesta. Ja täällä on kaikki tiet tietenkin jäässä. Mutta lähdetään kattelemaan. No siitä vasemmalle niin mentäisiin sinne Nuorgamiin. Tästä jatketaan Tanaprussalla ihan muutama hetken päästä. Muutama kilometri vain enää Tanaprussa. Tenojoen ylittävä silta Tanaprussa. Uitostaanpa yli siitä käydään tankilla ST1. Tanapurun Prematonnista vähän evästä. Ei tietenkään mennyt putkeen se tankkaus tuossa. Se teki semmoiseen kateenvaraussysteemi sinne, niin kyllä normaalisti kukaan tehdä, mutta olikin ongelma tuon tankin sähkölukon kanssa, niin sitä ei nyt ajoissa auki. Ja pari kertaa sitä korttia uiti siinä automaatissa, niin sehän ei enää sitä korttia hyväksi. Kivasti näkyy tuo Tenojoki tästä myös Norjan puolelta ajellessa. On hienon näköinen. Piti pysähtyä ihan katsomaan tätä, miten se Tenojoki alkaa tuosta jäätymään. Sillä alkaa jo vähän näkymään lunta ja jäätä tuolla joessa, että olisiko siinä semmoisen matalikkokohtia sitten. Ja Suomen puolella tuntureiden päällä on lunta. Paljon siinä on muuten nyt lämmintä? Mistä? Mitä se näyttää? Se näyttää 1 aste. 1 aste, no se pakastuu kohta. Tässä pitää kohta tuonne Etelä-Suomeen lähteä. Käy vähän kattoo, tämmönen koski löytyi täältä. Kyllä tosi makeen näköinen. Joo, siinä on tuo toisella puolella näkyvä ranta, niin sehän on sitten Suomen puolella luonnollisesti. Tenojoki kuin rajajoki. Alkaa taukojen määrä lisääntymään todellakin taas. Joo, se on jäässä. Täällä on nyt 1 astetta lämmintä ja kyllä tässä saattaa aika jännät paikat tulla. Se on eri ajassa sen lumen kanssa kuin tämä täysin märän tien. No, eiköhän se siitä. Jatketaan. Aika paljon tullut tällä reissulla ihmiset juttelemaan. Tossakin äsken kävi yksi Tanapruun. Se on olleensa autokorjaamuyrittäjänä tai vastaavana. Joku autoyritys sillä oli ollut. Siihen se vaan pysähtyy tien varteen ja tulee juttelemaan. Ja edelleenkin tyypit puhuu tällä suomea. Että vissiin on sen verran levinnyt tämä Suomi tänne, että harvaan varmaan puhuu tuossa Suomen puolella kuitenkaan Norja. No joo, siinä vastaan tuli ja väläytti valoja. Ihan kiva, että väläytti. Poroja tässä oli itsellä mielessä väistä, mutta tässä olikin kymmenkunta lehmää. Kyllä tuommoinenkin aika kipiäkää mäsähtää motskari. Aika ylhäällä maataloutta täällä Norjassa. Suomen päälain yläpuolella, niin täällä on lehmää ja lampaita aika paljon oli tuossa yhdessä paikassa. Siinäkin on kymmeniä lehmiä siinä. No ehkä 20 voisi olla. Mutta sinänsä täällä on varmaan toimii vähän eri tavalla, se pidetään koko maa asuttuna politiikka kuin Suomessa. Ainakin semmonen tuntuma mulla on. Mitä täällä on kruisailu. Molemmilla puolilla tietä lumimaassa. Piha oli tuossa aivan jäässä. Aletaan lähestyä Suomen ja Norjan rajaa Utsjoen kohdalla. Tää kimaltelee siihen malliin tämä tie tässä nyt, että tämä tienpinta on kyllä jäässä. Ei ole pakkasta niin kuin tässä ilmassa, mutta ihan täysin varmasti on jäätä tossa. Jalat laittaa tuonne, niin luistaa ihan täysin. Joo, tästä tulee vielä seikkailu. Jaha. Siinä on
Täällä on polttoaineet niinku jumissa. Joo, ei saanut polttoainetta tästä. Täällä alkaa olla jännä. Tuolla on toinen automaatti, minä lähden kattoo mikä se on. Tuolta löytyy nimittäin mulla on range 174. Pitäis päästä kyllä jo tankkaamaan. Tässä vissiin on polttoainetta tässä. Dieseli 95 ja tämä ei ole mikään automaattihässäkkä tämä. Oo. Utsjoelta on 160, eli Inariin on 120. Tämä kyllä riittää. Taas on kierretty maailmaa sen verran, että ollaan risteyksiä eessä. Tuosta sitä 2-3 viikkoa sitten painettiin. Nordkapin suuntaan, Havosundissahan siinä käytiin. Mutta semmonen tilanne, että tässä on 30 kilometriä Inariin ja rangessa on 66. Eli polttoaine alkaa olla vähän jännässä. Pitäis se riittää, mutta ei tässä passaa kovin kaasutella. Kaamanen. Mukavaa vaihtelua, tämmönen katuvalot näkyy. Se on ollut todella pimeä Utsjoelta lähtien. Ja se Kaamasen kievari meni oikealla puolella. Aina voi kertoa tästä lämpötilasta, että nyt on 3 astetta lämmintä ja tuntuu kyllä lämpimämmältä mitä tuo 1 aste tuossa hetki sitten. Nyt taas vaivutaan pimeyteen. Kattokapa tätä, kun ei näe nyt taas mitään. Tämmöstä se on. Se risteys, mistä lähdettiin tälle reissulle eilen. Tai käännyttiin tälle reissulle eilen. Eli Kirkkoniemen ja Näätämää kohti. Sevetijärven tiellä. Siinä itse se risteys. Saavutaan Inariin. Nyt on kyllä viimeinenkin tolppa kadonnut tuolta tankista. Että ihan loppumetreillä päästään tähän tankille. Kohti Kittilää, mutta vain vähän matkaa. No Neste Inarilta saatiin tankki vihdoin ja viimein täyteen. Vielä 200 kilsaa kotiin. Ja tämä tässä. Paanapaarisiin. Saavutaan Ivaloon. Tämähän on Inarin kunta, mutta Ivalo on se keskustaajama. Aikamoinen kontrasti itselle nyt nämä värit ja valot tässä, kun tosiaan ihan pilkkopyymestä tullaan tähän ja täällä näkyy punaista ja keltaista ja monenmoista väriä. Tää on aika kiva oikeastaan katsella. Mut se on uuden koulun pihalla pidetään pikku tauko vielä. Aivan älytön se monsuunisade äsken oli tossa. Mahtaa kotiinpaluu. Revontule tarkoitus loistaa. Tasan 886 kilometriä. Se on siinä kausi 2025 himassa olla.